Kuhmosten yrittäjien hallitus on tosi vireä, joka on järjestänyt paljon tapahtumia ja tempauksia ja säännöllisiä, mitä ihmiset osaa jo odottaa, kuten esimerkiksi Kiepsauskesää, joka kerää sen 10 000 ihmistä. Mutta kun toimitaan talkoon voimin, että kaikki omien töitteensä ohella tekee näitä juttuja, ja on havaittu, että matkailu on se, mikä on tulevaisuuden juttu, mutta kellään ei riitä paukut siihen, että alettaisiin panostaa, niin vuosi sitten käynnistettiin tämä Kiehtova Kuhmoinen -hanke. Ja elokuussa meillä alkoi sitten hanketyöntekijä tähän Panu Anttila -töihin, joka toimii siinä koordinaattorina. Ja ollaan jo nyt saatu aika paljon aikaiseksi, että meillähän käynnistyy aivan pian tämä Visit Kuhmoinen -sivusto, matkailusivusto. Meillä on valtavasti tarjontaa täällä ja tätä nimenomaan luontotarjontaa, joka vaan pitäisi nyt osata markkinoida oikein.